Äijä ottaa niin paljon velkaa, sä oot kyytikonen. Taskus viikat roposet, laina iso kokonen. Onko se nyt väärin, jos mäkin haluun palasen? Jos mä lainan satasen, kriipattamaan alasen. Eikä pitää sanoa tää jos stadin metro. Kuski on lipun tarkastaja tohtori. Et oo tiennyt yhden mestan, mistä mulla ei oo tietoa. Saat vahvaa tai mieto, tytöt hartioita hero. Et oo valmis, mitäs leikki läksi? Ei oo räpsit, jos kämpille jäi vikat jätsit. Etkä pääse niitä takas hakemaan. Mut ei haittaa, täällä on kaikki paljon parempaa ja halvempaa. Valitettavasti sä et nyt sitä taju, että matkalipussa se lue missään kohta menopaluu. Muista testi Tchernobylin, tai vielä pahempi. 3 päistä jänistä, en kato ei sen tarkemmin. Teillä käytetään niit hanskoja, sanotella vasiksi. Täällä kaikki samanlaiset hanskat niinku paparis. Hyvät käytöstavat hukas, et pääse takas kotiin vaikka nimi sulle lupas. Lähinnä voi pahata, vaan ärsyttää välillä. Pohjoisen kansleri alla Ruotsin kädillä. Lehmän kello on mun aate, Folkholmes on mun mekka. Riita ahistaa niinku sen päätä ajais rekka. Epet mulle talven alla helvetin, jos sanon niin savipäisin härkystaulan ympärillä on kettikin. Viikki aika ympärä täällä ylisyytisten. Syöksetään tuolta mutta mä demonien fyysisen. Todella koskissa pysymättömiä kaloi. Lautasen radioaktiivisi lihapaloi. Täällä sua ei seiva edes kreikkalaisen jumala. Rinkuloita dolitsei, myrsky läpi puhalla. Kumaran tyypin edessä, joka keksi humala. Mä lähenen takastuu hirviöiden juoma pulahdan. En tiedä kuka on, onko aave vai humanoidi. Päähän auksi demoneille on kasettisoitin. Jäksin omi jätet, heitän soppa omista tulista. Voidin pahoin henki saa voimat kolmesta sielusta. Tekee sulle haavoja, repi auki arven. Hymyile kivasti, mutta päästä kasvaa sarven. Shit. Get that nigga MC's ain't finna make it break a bitch. Smack her all upside her head and let her know my people thick. She gon' try to make it look as if you going out like a hoe. Never think twice about a bitch, cause when you dip it, then you know. Don't get caught up with no women bitches. Try to get your head, make it break it. Take that hoe and have that hoe skanking your bread. Rearrange the situation, clap and low and think before. Always stay a step ahead and make her make your cash flow. Get that bitch a big nigga, keep that hoe up on the call. Let her know that what you saying is gon' be best for both of y'all. Take her money, leave her
Good.